Demo lyhyesti kuvattuna, mahdollisimman ytimekkäästi kuvattuna, on tietokoneella tehty audiovisuaalinen tämmöinen ohjelmoitu esitys, mikä yhdistää ääntä, grafiikkaa ja mielenkiintoisia efektejä. Se, miten sen sanoisi lyhyesti niin kuin maalikolle, on se, että tavallaan tietokoneella on tehty musiikkivideo. Se on niin kuin lyhyin tapa esittää se. Demoskenellä on jo pitkä historia ja suomalaiset ovat tehneet skenessä merkittäviä suorituksia. Vuoden 2009 Alternative Partyilla järjestettiin workshop, jossa skeneläisten kanssa keskusteltiin siitä, mitä demoja, henkilöitä ja gruppeja demoskeneä käsittelevässä dokumentissa pitäisi olla. Keskustelun tuloksena on 7-osainen demoskeneen keskittyvä sarja, jonka sisältö rakentuu työryhmän ideoihin. Suuren kehityskaaren, jos haluaa nähdä, niin kuinka se lähtee sellaisesta tosi teknisestä näpräämisestä ja sitten etenee pikkuhiljaa enemmän kohti luovaa tekemistä, jopa taidetta. Vaikka skenerit on vähän ollut sille aina allergisia sille taidesanalle, niin ehkä nyt pikkuhiljaa rupeaa lämpenemään sille kanssa. On tietysti helppo sille glorifioida, että lähdetään esittämään demoskene sillä, että se on sellainen pohja, jolle kaikki Suomen IT rakentuu, mutta toki nämä pelitalot on aina semmoinen triviaali esimerkki, että vanhat pelitalot etenkin ne oli skenerien perustamia ja sitten ne värväsi sinne skene-kaverinsa, mutta skenereitä on päätynyt monenlaisiin muihinkin paikkoihin, monenlaista muuta mediaosaajaa ja jossain tapauksessahan skene esitetään sellaisena esikouluna IT-teollisuuteen, mutta en mä usko, että kukaan sitä sillä oikeasti ajatellut. Kyllä se on ollut harrastus ja elämäntapa, joka sitten pikemminkin sivutuotteena on sitten johtanut sellaiselle jotenkin aiheeseen liittyvälle työuralle. Demot ovat lähtöisin hakkeri- ja kräkkäilyskenestä, joka vähitellen kehittyy siksi taiteenlaiksi, mitä nykyään kutsumme demoskeneksi. Demojen kehitys on kyllä hyvin selkeästi niin kuin johdettavissa kyllä sieltä ihan alusta nykypäiviin silleen, että tietenkin alunperin demot lähti ihan crack-introista, eli tämmöiset eri demoryhmät halusi ilmaista, että minä olen murtanut tämän ja tämän pelin ja ohjelman kopiosuojauksen ja kattokaa, mä osaan koodata tämmöisen ja tämmöisen grafiikka-efektiin ja pistää vähän vittuiluja sitten tonne muille mahdollisille tämmöisten kopiosuojastin kiertäjille eli muille ryhmille, niin siitähän se siis ehdottomasti on lähtenyt ja sitten siinä tuli sitten jossain vaiheessa semmoinen murto näiden tyyppien välillä, jotka kiinnosti lähinnä se piratisointi ja sitten ne, jotka oli vaan kiinnostunut siitä ohjelmoinnista ja ohjelmistokehityksestä, säveltämisestä ja grafiikasta, niin sitten se kehittyi siihen 90-luvun alkuun mennessä oikeastaan 80-luvun puolesta välistä eteenpäin, niin silleen, että jengi oli oikeasti ihan puhtaasti halus vaan julkaista erilaisia introja, jotka näyttää teknisesti, että mitä ne osaa tehdä niilläkin tietokoneilla, eli siihen aikaan tietenkin merkittävimpänä Commodore 64 ja Amiga sitten 90-luvun alkuun mennessä. ...1990-luvun alun Amiga-demot olivat usein pitkiä, runsaasti tekstiä sisältäviä kokonaisuuksia, mutta vähitellen koodin ja efektien merkitys alkoi kasvaa. Demot olivat kooderidemoja. Siellä on se yksi kooderi, joka kyselee graffaa tai katsoo, että jahas, mulla on tässä levykkeellä logo ja otetaan sieltä joku logo. Ja jos ei löydy, niin kooderi tekee itse sen logonsa. Sitten hiljakseen ruvettiin pääsemään tästä eroon ja rupesi tulemaan demoja, joissa oli pikkusen mietitty kokonaisuutta. Tietysti vielä pitkään oli megademoja 90-luvun puolelle, joissa jokainen osa oli täysin erillinen ja jokaisessa oma eri musiikkinsa, mutta siitähän päästäänkin sitten Mental Hangoveriin.
historialliset muistikuvat siitä, miten katsottiin Mental Hangoveria ensimmäisiä kertoja, niin niistä tulee mieleen lähinnä se tyrmistys, että miten tällaista voi olla olemassa. Nykyään kun sitä demoa katsoo, niin siinä vaan ihmettelee, että aika helpoilla tempuilla on silloin voitu nousta maailman maineeseen. Että ei ole paljon tarvittu uudistuksia, mutta jos jätetään sen demon tekniset hienoudet, eli efektien, se miten siinä oli hienompia efektejä kuin aiemmissa demoissa tai miten oli tehty ihan uusia efektejä, niin kyllä sen demon tärkeä juttu oli tämä yhtenäinen tyyli, track loaderi ja tietysti Uncle Tomin musiikki. Siinä on 3 tällaista tärkeää tekijää, mitkä teki siitä klassikon. Demoskenen murroskausi oli 1990-luvun taitteessa, jolloin Commodore 64:stä siirryttiin vähitellen Amigalle ja kräkkäämisestä varsinaiseen koodaamiseen ja efektien keksimiseen. 90-luvulla ehkä tuli semmoinen tyylinen renesanssi, että mä uskon, että se johtuu osittain siitä, kun jengi rupesi aikuistumaan. Niin kuin monet varsinkin, jotka tosi paljon panosti niin siihen visuaaliseen puoleen ja musiikin laatuun ja tälleen yleensäkin siihen esityksen taiteellisiin elementteihinsä, niin koki varmaan, että nyt voi ottaa vähän vakavammin tämän, mitä me tekee, niin sen sijaan, että tässä on enää tämä pätemisen tarve, niin mitä sen sijaan, että panostettaisiin enemmän tähän tyyliin ja itseilmaisuun, että kyllä mä ainakin huomaan, että siinä selvästi tuli tämmöinen aikuistuminen 90-luvun puolen väliin ja 2000-luvun alkuun mennessä. – 1991 julkaistiin todellinen merkkipaalu, tanskalaisten ja ruotsalaisten muodostaman Silence ja Cryonics demoryhmien tekemä Hardwired demo, joka ilmestyi The Party-demotapahtumassa Amigalle. Hardwired yhdisti hienoa koodia omaperäiseen soundtrackiin ja suunnitteluun. Hardwired menee hienolla tavalla eteenpäin tässä demon designien kentällä. Se yhdistää mun mielestäni hienosti tätä vanhaa, perinteisiä efektejä, mitkä on kuitenkin sitten nivottu yhteen kokonaisuudeksi. Ja tietysti sama biisi soi koko ajan taustalla. Jesper Kydin loistava soundtrack, joka sitoo sen demon yhteen, ja sitten siinä on se käsikirjoitus, joka aina välillä kertoo tarinaa eteenpäin alusta loppuun. Demo on sellainen hieno kokonaisuus, joka yllättävää kyllä toimii edelleenkin aika hyvin. Loistava esimerkki siitä, että miten Amigalla tällaista designia demoissa on ollut jo hyvin varhaisessa vaiheessa todella pitkällä vietynä. Hardwiredin käsikirjoitus on siinä mielessä hauska, että sehän tuli samana vuonna kuin Alcatrazin Odyssey-demo, joka oli aivan järkyttävä 5 disketin mittainen skifi-tarina. Samoin Hardwired oli skifi-tarina, mutta aika lailla pienempi ja vähemmän tarinaan painottuva, mutta se on mun mielestä aika hauska detalji 90-luvun alusta, että silloin jotkut teki jotain aivan järjettömiä tarinademoja. En tiedä, moniko ihminen on esimerkiksi Odysseyn katsonut koskaan läpi. Minä en ole katsonut. Disketti oli rikki. Amiga hallitsi 1990-luvun alkua, mutta PC-skenekin alkoi vähitellen löytää itsensä, mutta kului tovi, kunnes PC:llä päästiin tyylillisesti samalle tasolle kuin mitä Amigan Mental Hangover, Hardwired ja monet Melon Designin tuotokset esittivät.